heti oikea eri. 150 vasemmalle, vasen helppo yli nypyn 100. Huomio, nyppy keskeltä jatkuu, oikea eri pitkä. 7. Oikea vasen helppo yli nypyn. 5. Oikea helppo 100. Huomio, vasen nopea. Joo. Vasen nopea yli nypyn, älä. 100. Vasen helppo ahdas 7. Nyppy keskeltä pitkä nyppy. 5. Oikea helppo. Jatkuu nyppy keskeltä tarkka sumppu. Vasen oikea helppo 100. Nyppy vasen laita huomio 5. Oikea nopea. 5. Nyppy vasen laita 150. Vasen helppo yli nypyn kirraa lopussa. 5. Nyppy. Oikea laita heittää 5. Oikea helppo. Pitkä. Huomio oikea nopea. Vasen nopea. Jatkuu vasen helppo. Yli nypyn sumppu. 100. Oikea helppo yli nypyn 5. Nyppy vasen laita 7. Nyppy vasen laita heittää 100. Oikea helppo 5. Nyppy vasen laita. Jatkuu oikea helppo. Huomio 7. Oikea eri. Jatkuu vasen eri. 5. Nyppy keskeltä 7. Nyppy vasen laita jatkuu oikein helppo yli nypyn. Huomio 7. Oikein helppo 3. Vasen ahdas risteys 300. Vasen täys miinus pitkä 150. Oikea täys miinus pitkä 7. Nyppy oikea laita jatkuu vasen helppo 150. Vasen täys Miikka yli nypyn 100. Nyppy keskeltä pitkä nyppy 200. Huomio Odottaa. Huomio nyppy keskeltä heti oikee hidas. Oikee helppo ahdas, anteeksi. Pitkä jatkuu vasen helppo. Yli nypyn 150. Oikee täys yli nypyn 100. Pitkä nyppy keskeltä 100. Huomio oikee eri. 150. Vasen eri ahne 5. Oikee eri 7. Vasen eri 5. Huomio oikee helppo jatkuu vasen eri 7. Oikee eri 100. Oikee vasen helppo yli nypyn 100. Vasen helppo yli nypyn 100. Huomio vasen helppo pidä jatkuu nyppy oikee eri. Sumppu 100. Vasen täys jatkuu 150. Nyppy vasen laita 7. Huomio oikee helppo pitkä jatkuu oikee nopea risteys. Vasen helppo jatkuu oikee täys yli nypyn
nypyn 7. Vasen eri yli nypyn. Oi. Lisää. 3 oikea eri, 7 vasen eri risteys. 7 nyppy keskeltä 5. Oikein helppo. Kirraa yli nypyn. Jatkuu vasen eri. Piru pitkä yli nypyn. 7. Vasen täys yli nypyn. 5. Vasen eri ahne. Jatkuu oikein helppo vasen. Menee jo koko aika. Piru pitkä jatkuu kirraa oikein eri. 100 oikein vasen ahne yli nypyn 5. Oikein helppo. 100 oikein eri älä jatkuu vasen helppo. 100 nyppy keskeltä 5 oikein eri. Meet taas ihan mistä sattuu. Nyppy keskeltä 5 oikein eri. 100. Huomio. Nyppy vasen laita, sumppu oikein eri. 100. Vasen nopea. 7. Nyppy oikein nopea. Jatkuu vasen helppo, pitkä yli nypyn. 5. Vasen helppo ahne 100. Nyppy keskeltä. 7 oikein täys. Huomio 7 oikein nopea. 5 vasen eri. 7 vasen helppo pidä yli nypyn. Jatkuu oikein eri. Pirun pitkä kirraa. Huomio 5. Nyppy oikein laittaa, jatkuu vasen nopea. 7 oikein nopea, 7 vasen nopea, yli nypyn. Jatkuu oikein eri 7. Vasen eri, jatkuu yli nypyn. Jatkuu oikein eri. Huomio vasen nopea yli nypyn. Jatkuu oikein eri. Jatkuu vasen nopea. 5 oikein eri älä. Jatkuu vasen eri yli nypyn 5. Nyppy keskeltä. Jatkuu vasen eri yli nypyn. Jatkuu vasen helppo 5. Oikein eri. 5 vasen helppo ahne 100. Oikein helppo pitkä. Kirraa jatkuu. Vasen täys. Nyt odotan. Joo. Vasen täys yli nyppy 7. Huomio. Nyppy oikein laittaa sumppu heittää. Jatkuu. Vasen oikein helppo. 150 huomio. Oikein helppo pidä. Jatkuu vasen eri yli nypyn. 7. Huomio. Oikein nopea. Jatkuu vasen eri yli nypyn pitkä. 7. Pidä. 7. Oikein eri. Jatkuu vasen helppo. 5. Oikein vasen helppo 5. Oikein vasen eri. Vasen eri 7. Vasen helppo pidä 5. Oikein eri. Jatkuu vasen helppo. Nyppy oikein laita, jatkuu vasen helppo. Ja oikein eri. 7. Oikein helppo yli nypyn maali. Vittu se on vaikeeta. Se on siis tosi vaikea. Se pitäisi olla rytmissä pysyä. Joo. Sitten mä jätin 1 000